Tuossa lueskelin uusinta Skodan lehteä ja siinä huomasin tällaisen Octavia Scout-mallin ja innostuin niin paljon, että täytyi saman tien päästä koeajamaan ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Tähän 18-vuosimallin Scouttiin on uudistuksena tullut ainakin nyt tuo uusi keula sekä valot ja tuo multimedia-järjestelmä on uusittu täysin. Tästä autosta löytyy ajomoodeja, ekomoodia, normal, sport, individual ja offroad. Että löytyy vähän joka käyttötarkoitukseen omansa. Kyllähän tää hienosti kulkee niin maantiellä kuin tuolla tien ulkopuolellakin. Että on onnistuttu hyvin tekemään sellainen tasapainoinen kokonaisuus tästä uudesta Scoutista. Näin isoksi autoksi, niin tämä on kyllä todella näppärä. Oletin, että tämä ei kääntyisi, kun on nelivetoversio vielä, niin kovinkaan pienessä tilassa, mutta todella näppärän oloinen peli on kyllä. Tässä autossa on paljon varusteita, mutta yksi mikä toimii tästä todella hienosti on tuo mukautuva vakionopeuden säädin. Sehän on toki monissa muissakin merkeissä ja malleissa, mutta tässä se tuntuu toimivan todella jouheesti ja tarkasti. Se tässä autossa ihmetyttää, että tuo vaihteisto kyllä pelaa muuten todella jouheesti. Vaihtoja ei edes huomaa, mutta haluaa väkisin ajaa hirveän isoilla vaihteilla. Että nytkin on 72 vauhtia ja haluaa ajaa jo 6 vaihteella ja kierroksia on vaan 1300. Että minun mielestä taisi olla vähän enemmän kierroksia käytössä. Plussaa täytyy antaa kyllä tämän auton sisätiloista. Täällä on hienoja yksityiskohtia, esimerkiksi nämä oven sivupaneelit ja niissä nuo LED-valot, mitä voi muokata haluamakseen. Ja eikä tämän auton ulkoasukaan nyt mitenkään rumaale, että sitä pitäisi hävetä. Minusta aika tyylikkään näköinen auto. Ja se mikä tässä autossa on myös hieno homma on, että tässä on todella hyvät liitäntämahdollisuudet eri laitteille. Löytyy muistikorttiliitäntää, useampi USB-liitin, AUX-liittimet, Bluetoothit ja kaikki muut tällaiset nykyajan multimedia-systeemit, mitä nyt nykyaikana tarvitaankin. Sekä sitten myös tuo Applen CarPlay, se on kyllä hieno ominaisuus. Täällä Paraseolla on hyvät ulkoilumahdollisuudet, esimerkiksi pururadat. Ja itsekin tykkään paljon lenkkeillä. On se hyvä, että lenkkeilijöitä huomioitu tällaisia venyttelypaikoilla. Rupeaa olemaan hartiat ihan jumista. Joo, nyt on hyvä jatkaa. Tykkään kyllä tästä frisbee-golfistakin. No nyt kun päivän lenkkeilyt on suoritettu, niin voitaisiin mennä kaupan kautta ja lähteä kohti mökkiä.
eiköhän lähdetä mökille. Kun tässä nyt mökille ollaan menossa, niin sellainen pikku nippelitieto, että täällä Padasjoella on yli 2800 kesämökkiä. Kyllä tollaan auto pitäisi olla jokaisella.